Tällä kertaa meillä on vähän ilmoituksia, kun tätä ei ollut saanut. Mä oon tehnyt monta ilmoitusvideoa, mutta mä en ole vieläkään saanut niitä lähetettyä. Tai kaikki menee aika pilalle. Tosiaan huomenta ja... En mä tiedä, tällä kertaa... Niin, kysyn, haluatteko te The Binding of Isaac -peliä? Se on se jännä semmonen kammiopeli. Siinä ei ole mitään ideaa. Sitten on Terraria. Ja sitä varmaan lisää, jos te haluatte sitten haasteita. Tämmöisiä testejä haasteita, näitä kaikkien Brain Blaster ja vähän tämmöisiä erilaisia. Niin, ja sitten tänään mä varmaan laitan tämän videon heti YouTubeen ja sitten ehkä jonkun pelivideon tässä samalla. Katsotaan. Ehkä Roblox. Ehkä. Voisi nyt niin, ja jos te haluatte sitä siinä Peliliiga, sitä lisää. Eikö sitä ollut vasta 1 jakso? Niin pitää valita uusi peli siihen. Katsotaan. Mut tää oli tämmönen ilmoitusvideo ja nähdään videossa. Ja nyt tosiaan viikonloppu, eka viikko, kouluviikko on nyt mennyt ja sillä vähän jännää olla koulussa oli ollut tälleen. Mulla jäi eilen, en tiedä, en mä sano sitä kyllä. Mutta niin. Se olisi moro varmaan nyt.